rasvat sekaisin. Oh my god. Noniin, tervehdys vaan. Me olemme Järviradio ja Pispalan Shamaani yhtye. Soitamme rock'n'rollia Tampereelta käsin ja me ollaan oltu 3,5 vuotta nyt pystyssä varmaan bändinä ja siinä ajassa olemme saaneet 2 biisiä tonne Spotifyhin. Mä olisin itse halunnut kyllä koko levyn jo sinne, mutta erinäisistä syistä emme sitä saaneet tehtyä ja täällä sitten aina silloin tällöin käymme vääntämässä ja väännämme viikoittain yleensä, tai sitten ei. Ja tämmöisessä kolossa me täällä yleensä väännetään, tai siis yleensä tää on meidän ainoa kolo. Sure! Siinä on Arno. Arno on meidän tuottaja ja bassotaiteilija ja Arno tekee vähän kaikkea täällä yllättäen. Siinä on Arnon pino ja leluja. Sitten meillä on täällä Pispalan Shamaani eli Samu. Samuhan meillä vastaa laulutontista ja Samu ei oo, tää on Samun eka musaprojekti myöskin, mutta Samu on kyllä hyvin ottanut tätä hommaa haltuun ja Jukka lähtikin sitten johonkin. Ja tosiaan meikäläinen on Riku ja täällä on mun tämmönen pino ja nurkka ja me ollaan yleensä aina täällä tällä tavalla ryhmittäytyneenä ja sitten me täällä touhuamme ja ryskäämme. Sieltä tulee Jukka. Jukka on meidän rumputaiteilija ja Jukalla on myös muita bändejä sitten ja Jukka on meistä ehkä semmonen aktiivisin dominoija ehkä keskimäärin. Sure. Tänään aloitamme tämän matkan ja katsotaan. Me ei olla pitkään aikaan soitettu meidän biisejä ja tänään yritetään niitä päästä läpi ja katsotaan minkälaista vääntöä sieltä tulee. Toikin oli hauska reuna. Just kun täällä on erilaisia soundeja. Niin. Olisi kyllä jossain vaiheessa kokeillaan kuuletta säätiedotusta. Voidaan me tehdä joskus. Meillä on takaisin screen. Se on too easy. Se kuva on tallella. Se on sama kuva. Ja mikrofoni ei kuulu. Tää on hyvin yleistä, että meillä on täällä vehkeitä on, mutta omasta vinkkelistä tuntuu siltä, että aika todella usein sakkaa. Se on semmoista. Toiset osaa niitä käyttää, toiset ei osaa niitä käyttää. Me jäi kun brändi puree. Näykki. Mikäs johtuu? Hei hei. Se on ihan... Älä vielä sotke. Onko johto ok? Se on johto on kiinni siellä isommassa. Selvä. Katsotaan. Mitä se koittaa ilman, että katsoo sanoja, niin kyllä kehtaa. Joo. Millä me aloitetaan? 100 000. Perinteisesti. Oha, hei. Koska me ollaan viimeksi soitettu? Uutena vuotena varmaan. Mutta silloin me ei varmaan kyllä näitä soitettu. Soitettiin. Koska me ollaan viimeksi, 100 000 ehkä soitettu. Mutta mitä, koska me ollaan soitettu noita muita, noita Opium 100 ja noita muita? Varmaan kokonaan joskus. Syksyllä. Niin. Niin. Oh my lord. Ei mulla oo yhtään Tulee jännittävää. jännittävää olo. Niin. Musta vaan kiva päästä soittamaan. Niin on. Kyllä me osataan ne. Nyt Kyllä. pulattaa. Osaamme. Kyllä ryti oli aika kova. Otti luodi. Ammuttiinko sitä äijää oikeesti? 50 senttiä vai? Niin. Sitä on ammuttu 9 kertaa. Paljon se ryti otti? Ryti otti jonkin päähän, saatiin. Eihän ryti oo. Siis ei ryti. Sitten kun säädät sieltä, Joo. niin säädä nielu. Kohdillaan. Ensin kanavan masteria. Kanavan maassa. Ensin kanavan masteri sopivaksi ja sitten kikkailet noita kanavien liukuja. Hello. Hetkonen. Masteri ensin niinku semmoiseksi sopivaksi. Mun vitos. Kyllä.
Täävä kaiku ja pätkii. Pätkiikö? Kokeillaan. Jotenkin tulee jotenkin pätkii, kuulostaa oudolta. Se voi olla kosketushäikkä siitä. Pätkii ja kuulostaa Pivo on oudolta. muuten paskana, tsekki. Joo. Vittu saat. Kaikki johdot on sikin sakin toisessa päällä, jonkun alla. Joku polkee, joku haistelee. Ei olla taas tyytyväisiä. Ei olla. On kiusallista tommonen. Ei olla. Vedätkö sä täysiä laseja sitä? Tää on mun koko illan lasikat. Koko illan lasi. Koko illan lasi. Liinottaa uusi taktiikka. Ja se näkee koko ajan kuinka nopeeta menee ja pystyy himmaan kun tarvitsee. Howdy ho. Mikäs meillä on meininki? Joo, keitti on vähän erilainen kuin ennen, mutta ei pätki aina. Eihän meillä pätkii! No hieman pätkii kyllä. Joo, pätkii ihan samalla. Nyt hävis keittiongelmat. Säätää noita, mutta aina on silleen vaan. Kuulostaa huono. Kuulostaa huono. Voiko joku tulla säätämään mulle? Tai sitten ehkä just se formulassa sellainen tähtikuski, joka ei tiedä vittua kanssa auton säädä. Tää on vaan paska. Ai just se. Nopeasti. No mitä säädetään? No en mä oikeastaan En mä tiedä. Säädä nyt vittu jotain. Mä en voi tämän pysy tiellä. Etupisteitä. On kaikille huono. Haastattelussa kun kysyt jotain tekniikasta, niin silleen, en mä mikään tekniikko oo säätä. Mitä tiedät? Toimii sähköllä, bensalle jollain toimii. Kaasuasin taitaa olla hänellä se. Näitten kolmen välillä liikkua. Vokal 1 oot sinä ja näin. Joo. Jeva. Come on, too easy. Nyt sä voit kokeilla sitä siitä. Come on! Jos biisi meillä on seuraavana. Oppimusota. Okei. Ai se on kutonen. Sitten... Pitää valita kutonen luolta. Nyt sen... Ai tossa on se valkku. No niin. Nyt säädetään mitä se lähettää kutosta. No niin. No nyt on savu tässä. Tässä on savu ja niin tässä. No niin. Kutosbussi. Siisti tiedon laulu. Joo. Odottakaa. Ne vaan järkyttävät perseet aletaan vetään oikeesti. Mitä vittua, Mitä tällä lailla voi olla? Biisin pääni mahtuu. Näin vittua on konfit ja setupit ja kaikki. No niin, ei ole. Hyvä. Väärästä piilasta koitettiin lähteä. No niin. Onneksi meillä No tuli vaan täihin se. piuhat ei oo solmussa. Kato. Onko semmosia Semmosia mitä on toimistolla, tiedätkö, semmosia, missä menee kaikki ne sähköviedyt siellä seinillä. Ei semmoista toimistopaskaa, vaan semmoista niin kuin Oh my god. Niinpä se palaa. Mitä hevon vittua tää johto tekee? Saatana! Aamujalka. Aito. Kiihkeä hikinen Intia. Paras.
1, 2, 2, 2, 3, 2, 1, 2, 2, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 2, Astraali. Mitenkä se? Soitetaanko me senkin? Astraali! Ei soita sitä nyt. Lähdetään. Se tulee aina häirikkönin jälkeen. Niin yleensä tulee. Voidaan skipata. Tänään ei. Oh my god, sun nyt Koko päivän ootin sitä biisiä. haista sinä. Me korvataan se myöhemmin sitten vielä maukkaammalla soseilla. Joo, mennään Astraali-luokkaan. Toi Haddington vei karsin aika hyvin systeemistä. Mä tykkään tästä. Mä kuulen ihan vittumaisena noisena, ei, mutta se on ihan ok. Saako brändi? Se on noissa sen takia, kun sä oot mennyt sen nollaan ylitte Kainissa. Joo. Saako brändiä? Brändiä? En mä halua pädiä. Oikeesti, mikä meillä on sitten vielä? Yksi lasi illassa on taktiikkaa. Mikä Se voi täyttää meidän. Mikä se oli? Osta purjeminen. Se on yksi. Mikä se oli se keika-auto? Hyvä matkustaja. Mennään sen. Sitä ei kyllä osaa kukaan enää. Sen takia me lähdetäänkin kokeilemaan sitä. Sitä ei koskaan osattukaan toisaalta. Kyllä me päästään siihen. Mä pistän meille hyvän kumpin tosta. Siis... Ja sä nostat kovaa sieltä niin kun headphone, sieltä mikseristä, niin sä et kuule ittees tarpeeksi hyvin. En mä tiedä enää. Nyt mä kuulen ihan hyvin. Siis, Mä tiedän vaan, että äsken oli vitun hyvä meininki. Voidaanko mennä sinne? Voidaan mennä Mennään sillä meiningillä. Mennään samalla meiningillä. mennään samalla. Yksi tommonen lisää. Samanlainen. Kaksi. Koko porukalla. Okei. Mulla ei oo edes sanoja, mutta mä en tiedä, onko siellä. Se on aina eka kerran kun soittaa joku biisi tästä uudesta vireestä, niin sit se tuntuu, ei niinku löydä sitä, mutta toi on se... Se on vaan nyt se vire hämmentää siitä. Ei. No voidaan me soittaa tää muuta. Jätetään vaan tää.
Mitä muita on vielä? Tarmo ja alijohtaja. Haluan soittaa. Mitä meillä nyt oli? Opium 100 markkaa, Haddington, runtu. Mikä puuttuu? 5. Agentti. Okei. Jos meillä oli aluksi... Se on soitettu. Agentti. Joo. Opium. Haddington. Oliko runtu sitten? Joo, se on soitettu. Paljon. Niin, ei demoefekti se 200 000 agentti, alijohtaja, Opium 100, Haddington, Astraali, runtua, Tarmo. Niin no, Astraali okei, no kato niin, jäistä no niin, välistä. siinä on kaikki. Joo. Eli voidaan soittaa ihan mitä vaan. No niin, lähdetäänkö jollain Joku lonkerolla tai... tuttu nyt vielä. Siinä oli kiva kroove. Groove. Oli jotenkin erilainen, jos ei muuta. Sure! Täällä on vielä yksi sit taukopaikalla. Vielä yksi. Joo. Minkäslaista? Otetaanko vapautettu linnaa? Otetaanko vapari sit seuraavaa? Vapari seuraava. Okei, Volvo! Mä voin pidellä. Volvo! Kuka menee vapareille? Lähdetään Volvo Martisella. Mikäs se Volvo soitetaan tässä sitten? Sitten vapareille. Toi oli niin karstat koneesta veto kyllä, että Joo, mutta yllättävän siis ei tullut mitään ihan jäätäviä sellaisia, niin missä olisi tullut oksellusta suhtaan. Itelle kyllä tuli muutamat, mutta ihan normi. Se oli ihan vitun kiva. Mä oon unohtanut kyllä noin rytmitykset. Joo, ja sitten toi nenikoista, kun meillä on nyt tosiaan eri vire. Se on niin paljon matalampi toi nykyinen vire, niin se on mykket different. Onko se alempi reikä? Alempi. Jukka syö banaania. Mars halkkaa. Täällä on jonkinnäköinen seminaari käynnissä. Niin täällä kuunnellaan sitä, mitä me yritettiin soittaa. Mitä sä oot mieltä Kalle Paladerista? Sääli. Hyvää läpyskää rehtämeiningillä. Mutta kun ei vaan pysy niin kuin aisoissa. Sääli. No tykkäsin katsoa. Kivihommaa. Mitäs tuntui soittaa ensimmäistä kertaa muutamaan kuukauteen? Hyvin hämystä touhua. Suorititko mielestäsi hyvin? Joo, siihen nähden, että oli hyvä suoritus, että ei olla oltu sillä lailla. Että ei olla oltu. Oli hyvä suoritus siihen nähden. Itellä ei kyllä niin. Kuulo lähti, laulu paskaa, mutta karsat pois. Karsat on koneesta poistettu.
Rumpali nautti. Rumpali on ainoa, joka niinku muistaa, miten soitetaan rock'n'rollia. Jukalla on Between Existence-bändi ja Jukka on myös valituskuorossa ja Jukka tekee myös itse albumeita ja Jukka on dominaattori, aktiivinen dominaattori. Ei vielä. On muuten hyvin riittänyt tää meidän... Ostin tän Toomanilta pari vuotta sitten tämmösen Kirkkaan teipin. kirkkaan teipin ja tää on riittänyt aika heille. Sitä on joka puolella, tuollakin on vähän teipattu. Joo, palonneella valo palaa. Toi leikkaus. Joo, ihan varmasti leikkaus. Vähän kiersin tunnimaan. Cancelointi. Peson nurkassa Samanit tiski. Tervetuloa tänne Samanit tiskille. Tänään me miksataan brändiä ja hyvää fiilistä. Illan teemana on yksi lasi, yksi ilta. Asia voi oikeastaan tapauksessa täyttää. Pidetään se kuitenkin hyvässä tasolla. Pidetään semmoisena keski-eurooppalaisena tää sekoilu. Niin, tänään on karstat irti ilta. Niin muistakaa pitää aina välillä karstat irti. Silleen, että käytetään se kone täysillä kierroksilla. Ei aina ekalla se vähän hölskyttää silleen. Sitten se lähtee silleen. Niin se lähtee painaa. Niin muistakaa käyttää. Oli kyllä aika. Sitten mulla taas on luuri, mulla lähtee taas kuuloon. Taas Välissä vähän räiskälettä. Tulee hyvä pikku tauko paikalla. Niin, tauko on pidetty. Ai mihin? Tähän vai? Niin. Idea. Miten sitten tulee joku hauska biisi? Semmoinen idea siihen. Ei välttämättä. Hyvä meininki, tuossa oli hyvä meininki. Toi on D-sharpin vireessä. Ei oo samassa vireessä. Siis mä en periaatteessa saattanut mitään muuta kuin...
Vasta kameraa! Oh my god! Varu sinne kameraan. Hei! Räppäät kotona sitä! Hei! Rikosia! Lähdetään hakee vieraita täältä. Oh my god! Tulee valvoa. Ymmärrät se maksaa vittu. Ei vitun too halva. Niin mikäs oli mielipide äskeisestä toastista? Mitä sä siinä teit? Äskeisestä touhusta? Mistä äskeisestä touhusta? Jostain äskeisestä touhusta. Sä voit kommentoida tähän ihan mitä sä haluat. Meillähän oli ihan kovaa jamia tässä näin, mutta se kävi silleen, että ei-kieli oli yli puolisävel askelta epävireessä. Onko sulla ollut koko reenit väärässä vireessä? Joo, ei vaan siis tää viimeinen jami. Eli miten se on Tää yhtäkkiä... edellinen jami, niin mulla Miten se on yhtäkkiä muuttunut se? Siis se on kolhassut tää johonkin vaan silleen, että se on mennyt. Jukka, mitä mieltä me ollaan tommoista selityksestä, että joo tää video on tässä niinku varmaan kolhassun perusteella muuttunut sitten. Aivan sama. Pistät kovaa vaan sitä kaasua. Meillä vaikka kahdella tuplavasalla. Meni ihan viimeisillä. Mutta Jukka! Se oli vitu hyvä se tanssikenkä. Sai paiskuttaa, joo. Se oli todella hyvä. No. Ja sillä... Oh my god. Toi on se perusrytmi, mut sitten teet sinne vielä niinku nurmiston magicia, et sillä rupeat vaan kovasti kaastamaan. Niin toi tulee varovainen pusu. Kyllä. Kosso maistuu. Ja viikolla kaikki menee päin vittua. Ei toi äsken vaihtunut mihinkään vola täällä. Täällä ei vaihtunut mihinkään vola. Jukka! Nyt ei vaihtunut vola mihinkään. Ne vitun Ei vaihtunut tikkukin mihinkään vola. laittaa kanssa jotain paskaa. Miten ei voi vaikuttaa? Minä en tiedä. Odottakaa. Ne vaan järkyttävät perseet aletaan vetään oikeesti.